Oppitunti 1. Ostossuunnitelmat. Aion mennä ostoksille myöhemmin. Onko sinulla suosituksia? En ole vielä varma, mutta eiköhän meidän pitäisi käydä katsomassa keskustan uusi putiikki. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Olen kuullut, että heillä on ainutlaatuisia vaatetusvaihtoehtoja. Kyllä, ja he esittelevät usein paikallisia suunnittelijoita, mikä on jännittävää. Rakastan paikallisten yritysten tukemista. Se lisää luonnetta ostokokemukseemme. Ehdottomasti. Lisäksi saatat löytää sieltä jotain todella erityistä. Tehdään luettelo tarvitsemistamme, jotta emme unohda mitään. Loistava idea. Se auttaa meitä pysymään keskittyneinä ja hyödyntämään aikaamme parhaalla mahdollisella tavalla. En malta odottaa, mitä aarteita löydämme ostosmatkalamme. Oppitunti 2. Aamurutiini. No, se on meidän aamurutiini pähkinänkuoressa. On mielenkiintoista, kuinka jokaisella on oma ainutlaatuinen tapa aloittaa päivä. Joo, jotkut ihmiset pitävät hiljaisista aamuista, kun taas toiset viihtyvät toiminnassa. Nimenomaan. Mielestäni rauhallinen aamiainen auttaa minua asettamaan positiivisen sävyn. Olen samaa mieltä. On mukavaa saada heti rauhallisuutta ennen päivän alkua. Ja jotkut ihmiset haluavat tehdä harjoituksensa aikaisin lisäenergian saamiseksi. Kyllä, aktiivisuus aamulla voi todella lisätä tuottavuutta. Rakastan kuulla erilaisista rutiineista. Se inspiroi minua kokeilemaan uusia asioita. Jatkakaamme kokemuksiemme jakamista, se voi auttaa meitä kasvamaan yhdessä. Oppitunti 3. Sodan heijastukset. Sodan alettua kävi pian selväksi, että kyseessä oli kauhea katastrofi. Kyllä, vaikutus oli tuhoisa ja vaikutti lukemattomiin ihmisiin ja yhteisöihin. On sydäntä särkevää ajatella kamppailuja, joita ihmiset kohtasivat tuona aikana. Ehdottomasti. Sodat jättävät pysyviä arpia, joiden parantuminen voi viedä sukupolvia. Uskon, että on tärkeää oppia historiasta estääkseen vastaavia tapahtumia. Kyllä, menneisyyden ymmärtäminen voi ohjata meitä kohti rauhallisempaa tulevaisuutta. On tärkeää tukea kärsineitä ja pyrkiä jälleen rakentamiseen. Ehdottomasti. Myötätunto ja solidaarisuus voivat vaikuttaa merkittävästi. Jatketaan rauhan ja ymmärryksen edistämistä keskusteluissamme. Oppitunti 4. Kielen muutos. Englannin kielessä tapahtui suuri muutos vuoden 1066 jälkeen. Joo, Normanin valloituksella oli syvällinen vaikutus sanastoon ja rakenteeseen. Se toi monia ranskankielisiä sanoja englanniksi rikastaen kieltä. Nimenomaan. Tämä kielten sekoittuminen loi ainutlaatuisen kielellisen maiseman. Minusta on kiehtovaa, kuinka historia muokkaa sanoja, joita käytämme tänään. Minäkin. On hämmästyttävää nähdä, miten kieli kehittyy ajan myötä. Nautin etymologian tutkimisesta ja sanojen alkuperän löytämisestä. Kyllä, se lisää syvyyttä ymmärrykseemme kielestä, jota puhumme. Jatketaan näiden historiallisten vaikutusten tutkimista englanniksi. Se on kiehtovaa. Oppitunti 5. Kiertueen pukeutumiskoodi. Mitä meidän pitäisi käyttää kiertueellamme? Onko pukeutumiskoodia? En ole varma, mutta mielestäni rento pukeutuminen olisi tarkoituksenmukaista. Kuulostaa mukavalta. Pidän parempana asuista, jotka mahdollistavat helpon liikkumisen. Kyllä,
varsinkin kun kävelemme ympäriinsä ja tutkimme. Varmistan, että käytän kenkiä, jotka sopivat myös kävelyyn. Hieno idea. Mukavuus on avainasemassa, kun olet jaloillasi koko päivän. Tarkistetaan myös sää pukeutuaksemme päivän mukaan. Ehdottomasti. Geostaminen voi olla fiksu valinta siltä varalta, että se tulee viileäksi. Odotan innolla kiertuetta. On niin hauskaa oppia yhdessä. Oppitunti 6. Toimitus ja maksu. Toimitusaikataulun osalta se on tarvittaessa oikeudenmukaista. Toiseksi, entä maksu? Onko sinulla mieluisin menetelmä? Maksan yleensä mieluummin luottokortilla lisäturvan vuoksi. Siinä on järkeä. Se on usein kätevin vaihtoehto verkko-ostoksille. Kyllä, ja se tarjoaa myös selkeän kirjauksen tapahtumasta. Nimenomaan. Vahvistetaan maksutiedot, jotta vältetään sekaannukset myöhemmin. Varmistan, että tarkistan kaiken ennen tilauksen viimeistelyä. Hyvä suunnitelma. Selkeä viestintä näistä yksityiskohdista on välttämätöntä. Olen iloinen, että olemme samalla sivulla. Se yksinkertaistaa prosessia huomattavasti. Oppitunti 7. Matkatutkimus. Olen tutkinut tiettyjä maita mielessä matkalamme. Kuulostaa jännittävältä. Mitä paikkoja harkitset? Minua kiinnostaa erityisesti Etelä-Amerikka ja sen rikas kulttuuri. Se on loistava valinta. Siellä on niin paljon monimuotoisuutta koettavaa. Nimenomaan. Olen innokas oppimaan alueen historiasta ja luonnon kauneudesta. Olen kuullut, että maisemat ovat henkeä salpaavia, etenkin paikoissa, kuten Patagonia. Kyllä, ja vilkkaat kaupungit tarjoavat sekoituksen perinteitä ja nykyaikaisuutta. Laaditaan luettelo pakollisista kohteista ja aktiviteeteista reittiämme varten. Loistava idea! En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan seikkailuja ja luomaan unohtumattomia muistoja. Oppitunti 8. Fishy business. Menin juuri ulos ja ostin isomman säiliön kultakalalleni ja olen todella innoissani siitä. Kuulostaa hämmästyttävältä. Lisäsitkö säiliöön jotain erityistä? Ehdottomasti. Laitoin kauniita kasveja säiliön pohjalle antaakseni sille luonnollisen ilmeen. Hieno idea. Elävät kasvit voivat todella parantaa kalojen ympäristöä. Ja arvaa mitä? Sain myös pienikokoisen linnan, jossa he voivat uida. Pienikokoinen linna. Tuo on niin söpöä. Kultakalasi rakastaa tutkia sitä. Toivon niin. Haluan heidän tuntevan olevansa omassa pienessä vedenalaisessa valtakunnassaan. Kuulostaa siltä, että olet luomassa heille täydellisen elinympäristön. Oletko jo esitellyt heille uutta säiliötä? En vielä, mutta aion tehdä sen myöhemmin tänään. Haluan varmistaa, että kaikki on oikein. Oppitunti 9. Menneisyyden ketjut. Et usko tarinaa, jonka kuulin vankeista laivalla. Aluksi ne kahlittiin kansien alle. Kuulostaa intensiiviseltä. Kuinka he onnistuivat käsittelemään tätä tilannetta? No, kun he purjehtivat kauemmas merelle, jotkut heistä vapautuivat ketjuistaan. Todella. Sen on täytynyt olla helpotus niille, jotka vapautettiin.
Nimenomaan. Heidän on täytynyt tuntea vapauden tunne, vaikka se olisi vain väliaikaista. Voin vain kuvitella tunteiden sekoituksen, jonka he tunsivat, suljettuina ja sitten yhtäkkiä vapautuvan. Kyllä on kiehtovaa, kuinka olosuhteet voivat muuttua niin dramaattisesti. Luuletko, että he käyttivät hyväkseen uutta vapauttaan? Haluan ajatella, että he omaksuivat hetken ja hyödynsivät sitä parhaalla mahdollisella Oppitunti tavalla. 10. Tarkista ja vertaile. Vertailetko aina hintoja, kun teet ostoksia verkossa? Ehdottomasti. Se on fiksu liike, varsinkin kun tarjolla on niin monia vaihtoehtoja. Olen samaa mieltä. Tarkistan yleensä useita verkkosivustoja löytääkseni parhaan tarjouksen. Ja luetko arvostelut ennen kuin päätät tuotteesta? Kyllä, arvostelut ovat ratkaisevia. Ne auttavat minua ymmärtämään tuotteen laatua ja luotettavuutta. Nimenomaan. On parempi saada tietoa kuin katua ostosta myöhemmin. Varmasti. Olen tehnyt virheitä aiemmin, kun en lukenut arvosteluja. Olemme kaikki olleet siellä. Näistä kokemuksista oppiminen on tärkeää. Ehdottomasti. Nyt käytän aikaani varmistaakseni, että teen oikean valinnan. Oppitunti 11. Elävät rannat. Oletko kuullut rannoista, joissa on vilkasta kulttuuria? Ne kuulostavat aivan mahtavilta. Kyllä, he tekevät. Tiedätkö, mitkä ovat parhaita vierailla? Olen lukenut, että jotkut kauneimmista rannoista ovat Brasiliassa ja Taimaassa. Se kuulostaa houkuttelevalta. Upeiden näkymien ja rikkaan kulttuurin yhdistelmä on vastustamaton. Nimenomaan. Mielestäni paikallisten perinteiden kokeminen rannasta nauttien on täydellinen pakopaikka. Olen samaa mieltä. Se on hieno tapa oppia ja rentoutua samanaikaisesti. Lisäksi paikallisen ruoan kokeileminen on välttämätöntä, kun vierailet näissä paikoissa. Ehdottomasti. Ruoka on tärkeä osa uuden kulttuurin kokemista. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan tähän kaikkeen jonain päivänä. Oppitunti 12. Lomavalinnat. Kun vanhempani lähtevät lomalle, he valitsevat yleensä majoittumisen motellissa tai hotellissa. Mielenkiintoista. Mitä he pitävät parempana näistä vaihtoehdoista? He pitävät mukavuudesta saada kaikki tarvitsemansa yhdessä paikassa. Siinä on järkeä. On mukavaa, että sinulla on helppo pääsy mukavuuksiin matkoilla. Nimenomaan. Lisäksi motellit voivat olla melko edullisia, etenkin lyhytaikaisiin oleskeluihin. Totta. Onko heillä suosikkihotelli, johon he aina palaavat? Kyllä, he palaavat usein samaan paikkaan ystävällisen henkilökunnan ja hyvän palvelun takia. Ihanaa. Suhteen rakentaminen paikkaan voi tehdä lomista vieläkin nautinnollisempia. Ehdottomasti. Se tuntuu heille kodilta poissa kotoa. Oppitunti 13. Blissin varaaminen. Täydellinen. Annan korttitietoni matkamme varauksen suorittamiseksi. Kuulostaa hyvältä. En malta odottaa, että kaikki suunnittelemamme tulee yhteen. Tiedän, eikö niin? Matkasuunnitelmien viimeistely on aina jännittävää. Ehdottomasti. Pitääkö matkalle tuoda jotain ylimääräistä? Teen tarkistuslistan varmistaaksemme, ettemme unohda mitään tärkeää.
Se on fiksu idea. Pieniä asioita on helppo jättää huomiotta pakkausprosessissa. Nimenomaan. Ja kaiken järjestäminen tekee matkasta sujuvamman. En voisi olla enempää samaa mieltä. Pienet yksityiskohdat voivat tehdä suuren eron. Tehdään tästä matkasta unohtumaton. Oppitunti 14. Pushbackin käsittely. Kuinka käsittelet työnantajasi vastaiskuja keskustelujen aikana? Annan aina konkreettisia esimerkkejä aikaisemmista menestyksistäni tukeakseni pointtiani. Se on fiksu lähestymistapa. Se antaa argumenteillesi enemmän painoarvoa. Nimenomaan. On tärkeää osoittaa, että sinulla on vankka perusta ideoillesi. Ja miten pysyt rauhallisena tällaisten keskustelujen aikana? Keskityn kuuntelemaan aktiivisesti ja vastaamaan harkiten heidän huolenaiheisiinsa. Se on hieno strategia. Se osoittaa, että arvostat heidän panostaan seisomalla paikallasi. Kyllä, se edistää kunnioittavaa vuoropuhelua, mikä on ratkaisevan tärkeää missä tahansa työpaikalla. Ihailen lähestymistapaa. Se on taito, josta voi todella hyötyä kenelle tahansa urallaan. Oppitunti 15. Projektin suunnittelu. Se kuulostaa toteutettavalta. Varmistan, ettemme ylitä budjettia. Arvostan sitä. On aina hyvä pitää taloutemme kurissa. Ehdottomasti. Suunnittelu eteenpäin auttaa meitä pysymään tiellä koko projektin ajan. Pitääkö meidän keskustella muista asioista ennen kuin aloitamme? Kyllä, mielestäni meidän pitäisi hahmotella päätavoitteemme, jotta kaikki pysyisivät linjassa. Loistava idea. Selkeät tavoitteet voivat todella ohjata ponnistelujamme tehokkaasti. Säännölliset tarkastukset auttavat meitä seuraamaan myös edistymistämme. Nimenomaan. On tärkeää pysyä yhteydessä koko prosessin ajan. Odotan innolla, että kaikki tulee yhteen. Oppitunti 16. Taiteelliset ilmaisut. Oletko nähnyt eurooppalaisten taiteilijoiden alkuperäiskansojen piirustuksia ja maalauksia? Kyllä, ne ovat kiehtovia. On uskomatonta, kuinka erilaiset näkökulmat voivat vangita kulttuuria. Nimenomaan. Nuo taiteilijat eivät olleet koskaan nähneet todellista alkuperäiskansojen yhteisöä, mutta heidän työnsä on niin vaikuttavaa. Se todella korostaa mielikuvituksen ja tulkinnan voimaa taiteessa. Ehdottomasti. Se saa sinut miettimään, kuinka taide voi yhdistää eri maailmoja. Ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka nuo taideteokset heijastavat taiteilijoiden ymmärrystä kyseisestä kulttuurista. Kyllä, jokainen teos kertoo oman tarinansa, jonka muotoilee taiteilijan näkökulma. Taiteella on todella ainutlaatuinen tapa yhdistää ihmisiä ajassa ja tilassa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se on kaunis ilmaus inhimillisestä kokemuksesta. Oppitunti 17. Poikkeukselliset taidot. Claptonin taidot ovat poikkeuksellisia. Olen täysin samaa mieltä tästä mielipiteestä. Joo, hänen lahjakkuutensa on todella merkittävä, ja se resonoi niin monien ihmisten kanssa. On hienoa tietää, että hänen musiikkinsa voi koskettaa elämään niin syvällisillä tavoilla. Ehdottomasti. Musiikilla on uskomaton voima yhdistää meidät emotionaalisesti. Ja hänen kykynsä sekoittaa erilaisia tyylilajeja tekee hänen työstään vieläkin kietovamman. Ehdottomasti. Se pitää hänen äänensä raikkaana ja jännittävänä kuuntelijoille. Rakastan sitä,
miten hän kehittyy taiteilijana vuosien varrella. Joo, on inspiroivaa nähdä jonkun pysyvän merkityksellisenä ja innovatiivisena alallaan. Hänen omistautumisensa musiikille on jotain, jota voimme kaikki ihailla. Oppitunti 18. Fitness Fun. Kuntosalillamme on vaikuttava valikoima laitteita, kuten juoksumattoja ja paikallaan olevia polkupyöriä. Se on fantastista. Eri vaihtoehtojen avulla on helpompaa pysyä motivoituneena ja sekoittaa harjoituksia. Ehdottomasti. Lisäksi meillä on myös painoja voimaharjoitteluun, mikä on välttämätöntä lihasten rakentamiselle. Ja älä unohda jooga-aluetta. Se on täydellinen tila venyttelyyn ja rentoutumiseen. Nimenomaan. Jooga voi todella auttaa parantamaan joustavuutta ja vähentämään stressitasoa. Rakastan sitä, että meillä voi olla niin tasapainoinen kunto-ohjelma yhdessä paikassa. Se vastaa ehdottomasti kaikkien mieltymyksiä, haluavatko he kardiota, voimaa tai tietoisuutta. Ja se tekee todennäköisemmäksi, että ihmiset pysyvät kuntotavoitteissaan. Jo, monipuolisuus on avain asioiden pitämiseen mielenkiintoisina ja nautinnollisina. Oppitunti 19. Edistystä kaikille. Kansakunnassamme uskon, että olisi hienoa nähdä edistystä esimerkiksi koulutuksessa ja terveydenhuollossa. Olen täysin samaa mieltä. Koulutus on valoisamman tulevaisuuden perusta, ja parannukset ovat välttämättömiä. Kyllä, ja parempi terveydenhuolto voi todella parantaa kaikkien elämänlaatua. Nimenomaan. Hyvin koulutettu väestö voi lisätä innovaatioita ja talouskasvua. On innostavaa miettiä, miten nämä muutokset voivat vaikuttaa positiivisesti yhteisöihimme. Varmasti. Koulutukseen ja terveyteen panostaminen on panostamista maan tulevaisuuteen. Ja on tärkeää, että kaikki osallistuvat näiden parannusten puolustamiseen. Ehdottomasti. Kollektiiviset ponnistelut voivat johtaa merkittäviin muutoksiin, jotka hyödyttävät meitä kaikkia. Toivotaan tulevaisuutta, jossa nämä edistysaskeleet tulevat todellisuudeksi. Oppitunti 20. Muuttuvat ajat. 1960-luvun lopulla ja 1970-luvulla reservijärjestelmä kohtasi useita haasteita. Totta. Se oli merkittävien muutosten ja mullistuksen aika monilla alueilla. Kyllä se kohtasi taloudellisia paineita, jotka testasivat sen tehokkuutta ja vakautta. Ja nämä haasteet johtivat tärkeisiin keskusteluihin järjestelmän uudistamisesta. Nimenomaan. Ihmiset alkoivat ymmärtää nykyaikaistamisen ja sopeutumiskyvyn tarvetta. On kiehtovaa, kuinka historialliset tapahtumat muokkaavat nykyisiä järjestelmiämme ja politiikkamme. Kyllä, menneisyyden ymmärtäminen auttaa meitä navigoimaan tulevaisuudessa tehokkaammin. Se muistuttaa meitä myös siitä, että on tärkeää oppia aikaisemmista virheistä parempien ratkaisujen luomiseksi. Ehdottomasti. Historialla on tapa opettaa meille arvokkaita oppitunteja, jos kiinnitämme huomiota. Oppitunti 20. Matkayllätykset. Matkustaminen voi olla sellainen seikkailu, mutta joskus voi tapahtua arvaamattomia tilanteita. Se on niin totta. Nämä odottamattomat hetket voivat joko olla turhauttavia tai johtaa ikimuistoisiin kokemuksiin. Kyllä. Muistan eksyneeni kerran uuteen kaupunkiin, mikä osoittautui melkoiseksi seikkailuksi. Voin samaistua. Joskus eksyminen johtaa piilotettujen helmien löytämiseen polulta. Nimenomaan. Kyse on siitä, miten suhtaudumme näihin tilanteisiin, eikö niin?
Kyllä. Odottamattoman omaksuminen voi tehdä matkustamisesta jännittävämpää ja rikastuttavampaa. Ja se opettaa meitä olemaan sopeutuvia ja kekseliäitä tuntemattomissa ympäristöissä. Ehdottomasti. Jokainen matka on mahdollisuus oppia jotain uutta, vaikka se ei olisikaan sitä, mitä suunnittelimme. Se on matkan kauneus. Jokainen kokemus lisää matkaa. Oppitunti 22. Älykkäät ostokset. Ei oikeastaan. Luen aina arvosteluja ennen ostoksia. Se on viisas strategia. Arvostelujen lukeminen voi todella auttaa sinua tekemään tietoon perustuvia päätöksiä. Nimenomaan. Sen avulla voin ymmärtää tuotteen edut ja haitat ennen sitoutumista. Ja on rauhoittavaa tietää, mitä muut ovat kokeneet tuotteella. Kyllä huomaan, että asiakaspalaute voi tuoda esiin asioita, joita en ehkä ole harkinnut. Ehdottomasti. Se säästää sinut mahdollisilta pettymyksiltä myöhemmin. Lisäksi se voi todella lisätä luottamustani laadukkaampien tuotteiden valinnassa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Arvostelut ovat arvokas resurssi kaikille ostajille. Ne voivat todella vaikuttaa tyytyväisyyden varmistamiseen ostoihimme. Oppitunti 23. Varaustiedot. Kyllä se on hieno. Voisiko antaa myös herätyssoiton 8? Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. On aina hyödyllistä saada muistutus matkoilla. Nimenomaan. Se varmistaa, että emme nuku liikaa ja voimme aloittaa päivämme ajoissa. Lisäksi aikataulun mukainen herätyssoitto vähentää painetta. Ehdottomasti. On yksi asia vähemmän huolestuttava, kun meillä on kiireinen reitti. Ja se auttaa meitä hyödyntämään aikaamme parhaalla mahdollisella tavalla, kun olemme poissa. Kyllä, en malta odottaa, että pääsen tutustumaan kaikkeen, mitä olemme suunnitelleet matkalle. Minäkin. Päivän sujuva alku antaa varmasti positiivisen sävyn. Tässä on jännittävä seikkailu edessä. Oppitunti 24. Leipomosuositukset. Olen etsinyt suosituksia hyvästä leipomosta kaupungissa. Keskustassa on mukava leipomo, josta kaikki ylistävät. Todella. Mikä siinä on niin erikoista? Ne tunnetaan tuoreista leivonnaisista ja käsityöläisleivistä, jotka ovat yksinkertaisesti herkullisia. Kuulostaa houkuttelevalta. Rakastan hyvää leivonnaista kahvin kanssa. Tulet varmasti nauttimaan siitä. Heillä on erilaisia vaihtoehtoja, joista valita. Arvostan ehdotustasi. Täytyy tarkistaa se viikonloppuna. Et tule katumaan sitä. Se on loistava paikka rentoutua ja hemmotella. Odotan innolla heidän herkkujensa kokeilemista. Oppitunti 25. Sankaruuden teot. Kuulitko pojasta, joka sai palkinnon poliisilta? Kyllä teen. Mies sanoi pojan olleen sankari rohkeista teoistaan. On uskomatonta, kuinka nuoret voivat tehdä niin suuren muutoksen yhteisöissään. Ehdottomasti. Hänen nopea ajattelunsa ja rohkeutensa ansaitsevat tunnustuksen. Se todella osoittaa, että kuka tahansa voi olla sankari iästä riippumatta. Kyllä, ja se innostaa muita toimimaan rohkeasti vaikeissa tilanteissa. Toivon, että useammat tämänkaltaiset tarinat kannustavat ihmisiä astumaan tarvittaessa. Ehdottomasti. Se on muistutus ystävällisyyden ja rohkeuden voimasta.
Sankareita on kaikenmuotoisia ja kokoisia, ja tämä poika on täydellinen esimerkki. Oppitunti 26. Nukkumisrituaalit. Ennen nukkumaan menoa sanomme rukouksemme yhdessä joka ilta. Se on ihana perinne. Sen on tuotava rauhan tunne ennen nukkumaan menoa. Kyllä, se on mukava tapa pohtia päivää ja ilmaista kiitollisuutta. Ja kun olemme päässeet sänkyihimme, veljeni ja minä puhumme toisillemme jonkin aikaa. Kuulostaa ihanalta. Nuo myöhäisillan keskustelut voivat olla niin merkityksellisiä. Ehdottomasti. Se on mahdollisuus jakaa ajatuksiamme ja unelmiamme. Lisäksi se auttaa vahvistamaan sisarusten välistä sidettä. Ehdottomasti. Nämä hetket luovat pysyviä muistoja. Rakastan näitä nukkumaamme puheluja. Ne saavat minut tuntemaan oloni lähemmäksi perhettäni. Oppitunti 27. Ostoksen perusteet. Ostan yleensä maitotuotteita, lihaa ja tuoreita vihanneksia paikallisesta ruokakaupasta. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Onko sinulla suosikkipaikka ostaa näitä tuotteita? Kyllä, lähellä on tori, joka tarjoaa erinomaista laatua ja vaihtelua kaikkiin tarpeisiini. Se on fantastista. Tuoreilla ainesosilla on todella merkitystä ruoanlaitossa. Ehdottomasti. Rakastan tuoreimpien tuotteiden poimimista ja parhaiden lihapalojen saamista. On hienoa tukea paikallisia kauppoja ja varmistaa samalla laadukasta ruokaa. Nimenomaan. Lisäksi siellä oleva henkilökunta on aina avulias ja ystävällinen, mikä lisää kokemusta. Se on tärkeää, kun teet ostoksia säännöllisesti. Hyvä palvelu tekee suuren eron. Varmasti. Tuntuu hyvältä, kun on paikka, jossa sinut tunnustetaan ja arvostetaan asiakkaana. Oppitunti 28. Yhteistyötavoitteet. Aloitetaan keskustelemalla yhteisistä tavoitteistamme ja siitä, miten voimme tehdä yhteistyötä tehokkaasti. Se kuulostaa tuottavalta tavalta aloittaa. Mitkä mielestäsi meidän päätavoitteemme pitäisi olla? Uskon, että keskittyminen selkeisiin tuloksiin auttaa meitä pysymään linjassa koko projektin ajan. Ehdottomasti. Erityisten tavoitteiden asettaminen ohjaa pyrkimyksiämme ja pitää kaikki motivoituneina. Ja on välttämätöntä, että molemmat sopivat aikataulusta varmistaaksemme, että noudatamme määräaikoja. Kyllä, hyvin jäsennelty aikajana voi auttaa meitä seuraamaan edistymistämme ja sopeutumaan tarvittaessa. Kiva, että olemme samoilla sivuilla tästä. Viestintä on avain menestykseemme. Ehdottomasti. Säännöllinen sisäänkirjautuminen auttaa meitä pysymään yhteydessä ja vastaamaan kaikkiin haasteisiin. Odotan innolla yhteistyötä ja saavuttaa hyviä tuloksia. Oppitunti 29. Orgaaniset valinnat. Mitä mieltä olet luomutuotteiden valinnasta aterioihimme? Uskon, että se on loistava valinta. Luomuruuat ovat usein terveellisempiä ja ympäristölle parempia. Nimenomaan. Niitä kasvatetaan ilman haitallisia torjunta-aineita, mikä on hyödyllistä terveydellemme. Lisäksi luomuviljelykäytäntöjen tukeminen auttaa edistämään kestävää maataloutta. Ehdottomasti. Se on win-win tilanne sekä terveydellemme että planeetallemme. Rakastan myös sitä, kuinka luomutuotteilla on yleensä rikkaampia makuja. Kyllä, maku on usein ylivoimainen, mikä tekee aterioistamme vieläkin nautinnollisempia. Olen sen puolesta. Tehdään tapana valita luomu aina kun pystymme. Loistava idea.
En malta odottaa, että pääsen tutkimaan lisää orgaanisia vaihtoehtoja yhdessä. Oppitunti 30. Pysyminen kunnossa. Joo, olen kuullut, että kotona treenaaminen on hieno tapa pysyä kunnossa poistumatta omaisuudestasi. Totta. Se on uskomattoman kätevä ja mahdollistaa joustavuuden harjoitusten ajoittamisessa. Nimenomaan. Voit harjoitella aina, kun se sopii päivääsi, mikä on valtava etu. Lisäksi kotiharjoitteluun on nykyään tarjolla niin paljon online-resursseja. Oikein, joogasta voimaharjoitteluun löytyy jokaiselle jotakin. Ja voit säätää voimakkuutta oman kuntotasosi perusteella. Kyllä, rutiinin mukauttaminen tekee siitä nautinnollisemman ja tehokkaamman. Luulen, että voisin kokeilla uusia treenejä kotona tällä viikolla. Kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Kannustetaan toisiamme pysymään aktiivisina. Oppitunti 31. Tulevat keskustelut. Odotan todella innolla seuraavaa TV-ohjelmakeskusteluamme, se on aina niin hauskaa. Minäkin. Rakastan keskustella suosikkiohjelmistamme ja jakaa ajatuksiamme uusimmista jaksoista. Nimenomaan, se on loistava tapa sitoutua johonkin, josta molemmat nautimme. Ja on mielenkiintoista kuulla erilaisia näkökulmia hahmoihin ja tarinoihin. Varmasti. Keskustelumme tuovat aina uusia oivalluksia ja ideoita pöytään. En malta odottaa, millaisiin uusiin ohjelmiin voimme sukeltaa yhdessä seuraavaksi. Sama täällä. On jännittävää löytää uusia suosikkeja ja jakaa ne keskenään. Varmistetaan, että asetamme päivämäärän seuraavalle tiaatilemme pian. Ehdottomasti. Odotan sitä innolla. Oppitunti 32. Julkinen liikenne. Joo, olen kuullut, että paikallisbussijärjestelmä on kätevä. Voimme kokeilla sitä. Kuulostaa hyvältä idealta. Se säästäisi meidät varmasti pysäköinnin vaivasta. Nimenomaan. Lisäksi se on mahdollisuus tutustua alueeseen ilman ajamisen stressiä. Rakastan sitä. Se voi olla myös hauska tapa tavata uusia ihmisiä matkalamme. Ehdottomasti. Julkinen liikenne tuo usein monipuolisen ihmisryhmän yhteen. Ja se on yleensä ympäristöystävällisempää kuin autolla ajaminen kaikkialla. Kyllä, se on iso plussa. Pitäisi katsoa bussiaikataulut ennen lähtöä. Hienoa ajattelua. Suunnitellaan reitti ja hyödynnetään seikkailumme parhaalla mahdollisella tavalla. Olen innoissani nähdessäni, mihin bussi vie meidät. Oppitunti 33. Sanomalehtien oivallukset. Nimenomaan. He esittävät usein erilaisia näkemyksiä, jotka kannustavat kriittiseen ajatteluun. Lisäksi se on loistava tapa sitoutua yhteisön näkökulmiin ja huolenaiheisiin. Ehdottomasti. Erilaisten mielipiteiden lukeminen voi auttaa laajentamaan ymmärrystämme. Nautin aina keskustelusta näistä artikkeleista ystävien kanssa kuullakseni heidän ajatuksiaan. Joo, se herättää mielenkiintoisia keskusteluja. Tehdään huomio lukea joitain yhdessä ja jakaa mielipiteemme.
Oppitunti 34. Terveelliset valinnat. Amerikassa on sanonta, sano vain ei huumeille. Se on hyvä sanonta, mutta luulen, että lisäisin siihen. Totta. Vaikka se on vahva viesti, yleisen terveyden edistäminen on yhtä tärkeää. Nimenomaan. Terveellisten tapojen kannustaminen voi estää monia ongelmia ennen niiden syntymistä. Olen täysin samaa mieltä. Nuorille ravitsemuksen ja kuntoilun opettaminen voi vaikuttaa. Kyllä, kyse on terveellisten elämäntapojen perustan rakentamisesta. Ja avoimet keskustelut valinnoista voivat antaa yksilöille mahdollisuuden tehdä tietoon perustuvia päätöksiä. Ehdottomasti. On tärkeää luoda tukeva ympäristö näille valinnoille. Uskon, että voimme vaikuttaa myönteisesti koulutuksella ja tietoisuudella. Kannatamme edelleen terveellistä elämää yhteisössämme. Oppitunti 35. Retkeilyvarusteet. Luulen, että voimme myös tarkistaa, onko heillä hyviä tarjouksia retkeilyasioista tänä viikonloppuna. Hieno idea! Oikeiden varusteiden saaminen voi tehdä retkeilykokemuksestamme paljon nautinnollisemman. Nimenomaan. Hyvät keittiövälineet voivat todella parantaa aterioitamme, kun olemme ulkona luonnossa. Lisäksi on hauskaa kokata ulkona, etenkin nuotion äärellä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se lisää ainutlaatuisen maun kaikkeen, mitä valmistamme. Ja se luo upean ilmapiirin kokoontumiseen tulen ympärille. Joo, Aterioiden jakaminen ystävien kanssa on yksi parhaista osista retkeilyssä. Tehdään luettelo siitä, mitä tarvitsemme ennen ostoksille. täydellinen. En malta odottaa retkeilyseikkailuamme. Oppitunti 36. Ulkoseikkailut. Se on hyvä neuvo. Mistä muista ulkoilma-aktiviteeteista nautit tavallisten lisäksi? Rakastan patikointia ja luontopolkujen tutkimista. Se on loistava tapa pysyä aktiivisena ja nauttia ulkoilusta. Vaellus on fantastista. Sen avulla voit kokea kauniita maisemia ja puhdistaa mielesi. Nimenomaan. Nautin myös pyöräilystä. Se on hauska tapa nähdä uusia paikkoja samalla kun harrastan liikuntaa. Kyllä, pyöräily voi olla innostavaa, varsinkin kun löydät piilotettuja polkuja tai luonnon kauniita reittejä. Älkäämme unohtako melontaa. Veden päällä oleminen voi olla uskomattoman rauhallista. Ehdottomasti. Se on upea tapa olla yhteydessä luontoon ja rentoutua päivittäisistä rasituksista. Lopulta ulkoilu ei vain pidä meitä kunnossa, vaan tarjoaa myös mahdollisuuksia seikkailuun ja rentoutumiseen. Kyllä, ja ne antavat meille mahdollisuuden arvostaa ympäröivän maailman kauneutta.